Tämä vuosi ei ole ollut helppo. Moni on joutunut olemaan erossa kavereista ja opettajista karanteenien ja etäopetuksen takia. Minä haluaisin kiittää. Minä haluaisin kiittää koulun henkilökuntaa ja oppilaita tästä vuodesta. Mä haluaisin kiittää mun omaa ihanaa luokkaa ihan uskomattoman hyvästä mukautumiskyvystä. Mä haluan kiittää opettajaa siitä, että se on jaksanut tsempata joka päivä. Kiitos, kun te leikitte munkaan välituntisiin. Kiitos valokoiralle. Mä olen kiitollinen Suomen luonnosta ja siitä, että me voidaan meidän koulussa hyödyntää sitä kaikenikäisten oppilaiden opetuksessa. Mä haluan kiittää mun oppilaita, että he on kasvanut upeiksi koululaisiksi tämän ensimmäisen koronavuoden aikana. Sitten mä haluaisin erityisesti kiittää mun matikan opettaja Tatua siitä, että on ollut just tosi tärkeää, se on luonut itsevarmuutta, että on ollut joku, keltä voi aina kysyä. No nyt kun tänä vuonna on kaikki nuo lukion perinteiset tapahtumat on jouduttu siirtämään tai perumaan, niin te olette hyvin niin kuin joustavasti ottanut sen vastaan. Ja nyt lähtee kiitokset Hangon kaupungille. Hangon kaupunki ja sivistystoimi varusti oppilaat ja opettajat hienoilla laitteilla niin, että pystyttiin hoitamaan etäaika todella upeasti. Kiitos opettajille, oppilaille ja oppilaiden vanhemmille ja isovanhemmille. Miten nopeasti me saatiin reagoitua etäopetukseen. Mä haluan kiittää mun ystävää Enniä. Jag vill tacka för alla de mindre sakerna som man kan njuta av och att kunna njuta över sig själv. Haluan kiittää siitä, että äiti auttaa mua kotiläksyissä koulun jälkeen. Mä haluaisin kiittää internettä korona-aikana. Jag vill tacka min fina familj. Mä haluan kiittää mun kaveri. Ja mä haluan kiittää mun kaveri. Kiitos. Kiitos. Tack. Kiitos. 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 Jos Vilmassa voisi antaa kiitosmerkinnän, sellainen kuuluisi tämän opetusministerin mielestä aivan ehdottomasti jokaiselle teistä. Kulunut poikkeusvuosi on ollut haastavaa aikaa ihan jokaiselle suomalaiselle, mutta siitä on selvitty yhdessä. Haluan sydämestäni kiittää teitä kaikkia, oppilaita, opettajia sekä kouluhenkilökuntaan kuuluvia siitä, että olette jaksaneet ja tukeneet toisianne. Te kaikki olette tehneet hienoa työtä vaikeana aikana. Kiitos ja hyvää kesää kaikille!